mikä sun paidan numero on? Se on 43/44. Mikä on sinun kenkäsi numero? 43. Mikä on sinun takkisi numero? 54. Mikä sinun lakkisi numero? 59. Minkä väriset silmät sinulla on? Siniset. Mikä on mielipärisi? Jaha, se on kai vaalean ruskea. Mitä väriä inhoat eniten? Oranssia. Mistä ruoasta et pidä? Chili kastikkeesta ja sipulista. Mikä on mieliruokasi? Kinkku. Mielijuomasi? Piime, maito ja niin edelleen. Mikä on mielieläimesi? Kissa. Mitä eläintä inhoat eniten? Käärmettä. Kuinka pitkä sinä olet? Hieman alle 180. Kuinka paljon painat? 92 kiloa. Mikä ajokortti sinulla on? A, B, C, E. Mikä on tai oli sinun paras oppiaineesi? Sosiaalipsykologia, maantieto. Missä oppiaineessa olit heikompi? Matematiikka. Kuinka paljon jaksat uida kerrallaan? Aikoinani uin 5 kilometriä. Ja tässä taisi sitten kysymykset olla tällä kertaa. Muuten, oletteko miettineet, miksi kaupassa tämä kiertosuunta on yleensä vasemmalle päin? Eli ensin on ne elintarvikkeet tai mitkä. No, mikä siinä ensimmäisenä sattuu olemaan, niin tämä kiertosuunta menee aina yleensä vasemmalle päin. Mä olen nähnyt aika harvoin kauppoja, missä se on oikean suuntaan, tämä kiertosuunta. Ja tässä on yksi juju, minkä mainostajat tietävät. Arvaatteko, mikä se on? Se on näin, että 95% ihmisistä kävelee niin, että oikea jalka ottaa aivan hivenen pidemmän askeleen. Ja kun kävelemme, niin meidän taipumus on kaartaa vasemmalle helpommin kuin oikealle. Ja tämä ilmiö on myös sitten tässä stadioneiden rakenteessa. Sehän on aina kierretään vasempaan suuntaan. Ja syy on tämä, että oikea jalka tekee sen hivenen pidemmän askeleen.
Miten tämä vaikuttaa käden liikkeisiin? Onko oikea käsi sitten myöskin hiukan parempi? Tai liittyykö tämä oikea kätisyyteen? Siihen en osaa nytten sanoa, onko se siinä. Mutta ihmisen luontainen kiertosuunta on vasemmalle päin, ja mainostajat ovat sen havainneet ja laittaneet myymälät niin, että kierretään vasemman kautta ja siellä on kassat ja sieltä sitten pois. Tämä tällä kertaa.